Kom meneer vandaan? Ja. Het eerste wat ik al die dagen geleerd heb. Maar hartelijk welkom hier in ons midden, in ons cel. We hopen dat we hier fijne dagen mogen beleven. Hartelijk welkom. Sydämellisesti tervetulleeksi tänne siellä. Hyvin toivotetaan ja toivottavasti teillä on täällä olla mukava viikko. We zullen hem zo hier vanavond hier weer terugwijzen op het gemeentehuis, maar dat lukt niet. Dus we gaan eerst naar de gasthouders en dan om 8 uur proberen hem bij het gemeentehuis te wijzen. Dan worden we ontvangen door de burgemeester. Jos alun perin oli suunniteltu tuolta 7 täällä takaisin ja taas täällä paikalla, mutta nyt sitten mennään tästä näihin isäntäperheisiin ja siellä on sitten ruokailu järjestetty, jolloin nyt tullaan vasta kello 8 taas tänne takaisin. Ja sen jälkeen sit kaikki olisi näissä kansantanssipuvuissa ja sitten on tänne virallinen vastaanotto kaupungintalolla. Dat was. En dan kreeg eerst de gast hier nog koffie. En dan gaan we naar het gemeentehuis of later dan. En dan worden we ontvangen. En dan is de bedoeling dat die gasten nog een paar dansjes doen op in het plantsoen. En dan komen we allemaal hier terug met de gasthouders. En dan proberen we hier allemaal zo samen kennis te maken met z'n allen. Met onze groep en de groep uit Finland. Ja? Siis nyt täällä tarvitaan kahvia ja otetaan tämmöistä pientä. Ja sitten sen jälkeen kun ollaan käyty siellä tosiaan vaihtamassa vaatteet ja jättämässä tavarat tänne isäntäperheisiin, tullaan tänne takaisin. Ja sitten on myöskin pieni esiintyminen, että ehkä pari tanssia voitte esittää vielä siellä kaupungintalolla. Ja sitten sen jälkeen tultaisiin tänne takaisin, jolloin täällä olisi semmoinen, missä voi vielä tutustua toisiinsa nämä isäntäperheet ja sitten vieraat. Allemaal koffie hebben gehad. De gast, dan gaan we even gezin bij gezin doen en dan komen we in huis toe al. Ja. Eli tarkoitus heti kun on tässä kahvit juotu Ja, no, turkkusa. ja vähän.